mutta sitten jonkun ulkopuolisen silmi. Siellä on niinku äijiä siellä vedessä ja ne vaan tökkii sitä miekoilla. Ja sitten siellä on yksi äijä siellä rannalla ja se vaan kiroilee ja vittuilee. Se on ollut ihan kaikkea muuta kuin eeppinen tilanne kaikille ulkopuolisille, jos on nähnyt sitä. No niin, tervetuloa meidän podcastiin. Minun nimi on Noora. Ja mun nimi on Juuso. Ja tämä podcastin nimi on Ihmetys ja kummastus. Podcastin idea on, että joka jakson aikana toinen meistä on päättänyt aihealueen ja eri faktoja ihmeellisistä ja hämmästyttävistä asioista. Ja se toinen on kuuntelija siinä ja kommentoija, joka ei tiedä etukäteen aihealuetta tai faktoja tai mitään. Tällä kertaa minä olen se hämmästelijä ja Juuso on kerännyt mulle faktoja ja päästään nyt aiheeseen. Tämän päivän aiheena on ihmisen tyhmyys. Ihmisen tyhmyys. Kyllä, mulla on se on joka päivän aihe. Kyllä, mulla on etsittynä teille esimerkkejä ihmisen tyhmyydestä pitkin ihmisen historiaa. Nice. No niin. Ensimmäinen on Acoustic Kitty. Elikkä, no joo, mä kerron. Kylmän sodan aikaan CIA:lla oli tämmöinen projekti. Niiden oli tarkoitus kouluttaa kissoja salakuuntelemaan Neuvostoliiton virkamiesten keskusteluja. Kissoja, kyllä. Miksi? Siis, joo, ne laittoi niihin pienet piilomikrofonit ja sitten ne laittoi semmoisen antennin niinku niiden häntään pitkin silleen, että se olisi mahdollisimman huomaamaton. Ja se ajatus oli se, että ei kukaan epäile jotakin random kissaa jossakin ikkunalaudalla tai jotain. Vakoja kissoja. Joo. Ja ensimmäinen, ja ne toteutti tämän. Ensimmäinen kissa vapautettiin Washingtonissa Neuvostoliiton lähetystön lähelle. Ja se päättyi sille, että se jäi lähes välittömästi auto alle ja kuoli. Ja siinä meni miljoonia hukkaa sekunteissa. Ne ei ajatellut yhtään, että kissat vapaana niin kuin tuppaa jäämään autojen alle ja ilvesten syötäväksi. Joo, ja ne ei ajatellut yhtä toistakaan asiaa, koska ne yritti sitä monta kertaa uudestaan. Ja kaikki myöhemmät yritykset kariutui siihen, kun niitä kissoja ei vaan kiinnostanut, ja ne meni jonnekin muualle. Niin, se ei ihan hieno kallis projekti meni siihen, kun ei tajunnut ottaa huomioon, että kissa ei kiinnosta. Mitä mieltä? Antennien kanssa meni huitelemaan jonnekin, joku Martta jossain pirtillä ruokkii niitä ja CIA-agentit kuuntelee niitä siellä. Mieti, jos jossakin siinä lähistöllä on asunut joku ihminen, kuka on ihan hulluuden partailla, kun se ajattelee, että sitä salakuunnellaan. Koko ajan se on silleen, ne tietää missä mä oon, kaikki tietää missä mä oon. Ja sitten kun kissa tulee se ovelle ja se pongaa se antenni ja mikrofoni sieltä. Kissasta kasvaa antenni. Ei. Minä tiesin sen, arvasin sen. Minua kuunnellaan. Mutta toisaalta kukaan ei voi tietää, jos ne onkin jatkanut sitä. Ja ne edelleen tekee sitä, ne on saanut ne kissat tekemään silleen. Yhteenkään kissaa ei voi enää luottaa. Herranjestas. Ei niihin kyllä voinut valmiiksikaan luottaa yhtään, mutta nyt vielä vähemmän. No ei. Siksi mä rakastan kissoja. Niitä ei kiinnosta yhtään, niihin ei voi luottaa ikinä. Ja ne saattaa olla CIA-agentteja ja sä et edes tiedä sitä. Niin maailman kiinnostavimpia eläimiä, mieti. Tämä saattaa vaikuttaa minun päätökseni hankkia kissa joskus. Kannattaa tutkia se kissa tarkkaan. Silloin kun mä eläinlääkärillä on niin kuin laittamassa siihen sen mikrosiru tai mitä niihin kissoihin aina niin kuin eläimiin laitetaan se mikrosiru
Niin. Sitten mä samalla kysyn niiltä, että voitteko tarkistaa myös, onko siellä mitään ylimääräisiä siruja tai kuuntelulaitteita tai ehkä antenneja. Mä haluan vaan tämän mun mikrosirun sinne, en muita. Siinä epäillään kyllä miettiä käytötaongelma. Ehkä ne ei annakaan sitä kissaa mulle adoptio. Se voi olla. Sen takia, kun on silleen, ei helvetti se tietää. Totta. Liian ovela. Emme voi antaa tätä kallista vakoilulaitetta hänelle. Se voisi hakkeroida sen. Mun mielestä on vaan niin parasta, että ne ensinnäkin, että CIA on yrittänyt tuota ja sitten se, että niitä kissoja ei ole kiinnostunut ja ne lähti menemään. No siis, ei edes mennyt sinne, minne niiden piti. Ensimmäinen asia, mitä mä olettaisin, jos mä päästän kissan vapaalle, että se lähtee vaan huitelemaan jonnekin random suuntaan. En mä oleta, että sen voi kouluttaa menemään johonkin tiettyyn paikkaan ja olemaan siellä. Minkähän takia ne on valinnut nimenomaan kissan? Niin miksi ne ei kaikista maailman eläimistä. Miksi ne ei jotain muuttolintuja tai vastaavia? Jotain, mistä ne tietää, että ne on koko ajan jossain tietyssä paikassa. Joku sorsa jossain lammella. Tosin siellä ei tapahdu mitään semmoista, mitä pitäisi salakuunnella. No mieti, kun ne on ne Neuvostoliiton siellä lähetystössä juttelee salaisia asioita. Yhtäkkiä siinä on vaan sorsa. Se olisi ehkä random. Ja sen päästä kasvaa joku hyvin ilmiselvä antenni tai jotain vastaavaa. Niin, sillä on semmoinen ilmiselvä videokamera teipattuna vaan siinä kylkeen. GoPro päässä silleen. Jatkakaa, niin, olen vain tavallinen sorsa. Tämä oli kylmän sodan aikaa. Kaikki äänityslaitteet ja videolaitteet oli paljon isompia kuin nykyään. Eli se on ollut tosi ilmiselvä. Se on ollut hyvin ilmiselvä. Siinä kissassa on jotain vialla. Miksi? Haluatko kuulla lisää ihmisen tyhmyydestä? Haluan kuulla. Okei. Tämä seuraava on semmoinen, mikä on minun ymmärtääkseni hieman yleisemmin tiedetty, joten voi olla, että sinä ja osa kuuntelijoista tietää tämän, mutta tämä on mun mielestä vaan ihan liian hauska jättää väliin. Napoleonin suuri taistelu kaneja vastaan. Mä en tiennyt tästä. Mitä? Mahtavaa. Okei. Miksi ja miten? On vuosi 1807 ja Napoleon järjesti voiton kunniaksi itselleen ja sotilailleen suuren kanejahdin. Se hankki niitä kanoja niin kuin sadoittain. Tosi paljon. Ja sitten ne vapautettiin kerralla isolle niitylle ne kanit. Ja sillä oli sen sotilaita siinä mukana ja tarkoitus oli, että ne saa niin sanotusti metsästää niitä kaneja, kun niitä on niin paljon ja ne juoksenteli siinä ympäriinsä ja sitten niillä olisi hirveästi saalista siinä. Niin. Tämä on semmoinen hupijuttu. Julmaa hupia. Joo, semmoinen hyvin kivaa metsästystä. Yeah. Joo, mutta siinä oli pieni ongelma. Ne kanit oli niin kuin ihmisen kasvattamia ja ne ei pelännyt ihmistä. Ja ne ei edes tiennyt, mikä on ase. Joten ne kanit kävi vaan päälle. Mutta miksi ne kävi päälle tuohon? En mä tiedä, kai ne luuli, että ne saa ruokaa tai jotain, mutta ryntäs vaan isona joukkona niitä sotilaita ja Napoleonia päin. Mutta hauskin juttu on se, että niitä kaneja oli ihan liikaa. Ja lopulta Napoleon joutui pakenemaan vaunuihinsa ja ne kanit piiritti se Napoleonin ja se sotilaat. Ne voitti sen. Joo, ja lopulta Napoleon ja iso joukko aseistettuja sotilaita joutui perääntymään niiltä kaneilta, koska ne ei vaan pärjännyt. Niitä oli ihan liikaa niitä kaneja. Ei. Ruohometsän kanssa sotajalalla. Niinpä. Ei. Elikkä kyllä. No, sama mies, kuka on voittanut lukuisia taisteluja
taisteluja sotilainen kentillä hävisi aseistetun taistelun kanilaumaa vastaan. Ja joutui peräytymään. Miten tämä äijä voitti aktuaalisia ihmisiä sodassa? Niin. Mitä vittu? No tuo oli kyllä varmaan aika yllätyshyökkäys. Niin se voi olla, että niillä oli se yllätyselementti puolellaan niillä kaneilla. Kuka ei odottanut, että ne vaan käy päälle. Mutta silti ne on vaan kaneja. Mitä ne edes voi tehdä sulle, vaikka ne hyökkää sun kimppuun? Jos niitä on tosi paljon, niin kuin tosi paljon, niin varmaan ne voi jotain tehdä ihan vaan ryntämällä sua päin. Puree nilkasta ehkä. En mä jaksa uskoa, että iso kanilauma saisi ihmisiä nurin tai mitä. Tai ehkä. Siis, kuin hemmetin paljon sillä oli kaneja. Miksi se päästi ne kaikki yhtään? Niitä oli satoja. Sä tiedät, onko kani ikinä purassut sua? Ei. Ei muakaan, mutta kanit puree loppupelissä aika helvetin kova. Niillä on tosi terävät hampaat ja ne on pitkät. Ja kaneilla on aika paljon puruvoimaa. Se menee ihan helposti lihaan. Niin, mä luulen, että yksi semmoinen purasu tekee kipeätä jo perseestä, mutta sitten kun semmoisia tulee 30 samaan aikaan päälle, niin se voi olla harmillista. Mä voisin uskoa. Mutta taaskin, miksi ne hyökkäisi niin aggressiivisesti, jos ne on tottunut ihmisiin? Ne vaan ties mikä homma, sillä noi hyökätään mekin. Mitä helvettiä? Ehkä ne on ensin ollut silleen, että ei vittu, niillä on pyssyjä, nyt täytyy lähteä pakoon. Mutta sitten yksi niistä kaneista on ollut silleen, mistä teidät on tehty, veljet? Se on pitänyt niille motivoiva puheen. Hyökkäykseen! Charge! Tätä on jatkunut liian kauan. Kaltaisia me saalistetaan noilla tulikepeillä. Nyt meidän on aika hyökätä takaisin. Vastaisku! Kuka on mukana? Kaikki muut kädet tosiaan. Hyökkäykseen, ja sitten ne tulee sieltä napolla, no se mitä vittua. Siis se lähtee haneen ja ne kanit jäi sinne iloitsemaan. Tuo oli ihanaa. Onnellinen loppu. Mitenköhän paljolla se alueen kanipopulaatio muuten kasvoi sen jälkeen, kun ne joutui perääntymään? Olikohan se... Mä veikkaan, että sen koko metsäekosysteemi vaan tuhoutui täysin, koska niitä kaneja on niin paljon. Sen takia, kun Napoleon ei pystynyt puolustautumaan sotilaidensa kanssa kaneilta. Säälittävää. Toisaalta en kyllä nyt kun mietin, että jos itse olisin vastaavassa tilanteessa, niin kyllähän sinä niin kuin ampuisi niitä kaneja, mutta sitten kun joutuu lataamaan, ne kanit kuitenkin aika hemmetin nopeasti sieltä tulee. Totta. Ja jos niitä kaneja on ollut kirjaimellisesti satoja, niin sen aikaisissa aseissa ei ole ollut kyllä niin paljon niitä ammuksia niin kuin yhdessä lippallisessa, vai onko siinä ollut ollenkaan lippua? Onko niillä ollut saatana vaan muusketit vai mitäs? Niillä oli joukossa ylivoimaa. Joukossa oli voimaa. Eli eeppinen sotatarina. Eeppinen sotatarina kerrassaan veliseni, ei kun iskoseni. Okei, haluatko kuulla lisää kyllä, tässä ihmisten tyhmyydestä? Tässä on yllättävän paljon ollut eläimiä, jotka sotivat jollain tasalla. Haluan kuulla lisää, kiitos. Joudun valitettavasti tuottamaan sinulle pettymyksen, mutta tässä seuraavassa ei ole eläimiä. Mutta luonto on tärkeässä roolissa tässäkin. Okei. Minä annoin tämän nimeksi hyödytön kosto. Mä muistelin, että tämän jutun mä oon joskus kertonut sulle, mutta ihan päin helvettiä. Tää meni täysin eri lailla kuin mä muistelin. Tai sitten vastaavia tilanteita on ollut 2, mikä olisi mun mielestä aika huvittavaa. Mutta joka tapauksessa tällä kertaa onkin vuosi noin 500 EAA. Ja Persian kuningas Xerxes ensimmäinen on vaikea lausua, mutta se
yritti joukkoinen yli... Xerxes XD. Xerxes XD. Joo. Se on nyt hänen nimi. Kyllä. Eli XD69 yritti... Okei, no niin, mitä vittu? Joo. Yritti... Nyt on vaikea lause, anna mun miettiä. Ihan rauhassa. Yritti joukkoineen ylittää Hellespontoksen salmea. Se oli Pontuksen. niin, Hellespontos. Oh. Se oli silloin nykyään sillä salmella eri nimi, mutta sen nimi oli silloin tämä, joten mä käytän sitä nimeä. Eli ne yritti ylittää sitä salmea semmoisilla ponttonisillalla. Eli ne rakenti ponttonisilla siihen ja aikoi mennä siitä yli. Mutta ne ei ihan ehtinyt saada sitä siltaa valmiiksi, kun tuli raju myrsky ja tuhosi sen sillan ja ne ei päässytkään siitä yli. Mutta tällä kuningas XD69 oli jokseenkin suuri eko. Niin se otti tämän henkilökohtaisena vittuiluna suoraan luonnolta hänelle. Ja raivostui niin järjettömästi, että se käski sen miehet ruoskimaan sitä vettä, sen joen vettä. Oppii paha olemaan. Ja tökkimään sitä vettä miekoilla. Samalla kun se kuningas itse seisoo rannalla ja huutaa sille vedelle kirosanoja ja solvauksia. Ei, mutta hei, mä samaistun tohon. Kyllä mäkin monesti jollekin ihme ovennupille, kun se tarraa mua hihasta tai jotain, niin rupean kyllä huutamaan sille, vaikka se on täysin eloton kapistus. Samaistun täysin. Aina jos tulee vesisade silloin, kun pitäisi kävellä kauppaan, niin silleen, luonto on minua vastaan. Täysin henkilökohtainen loukkaus. Niin, no joo, totta. Tällä hetkellä oli kyvyt ja tahto kostaa sille luonnolle. Niin, resursseja. Sillä oli sota-armeija ja totta kai se käyttää sen tuohon. Saataisin itsekin käyttää, jos on harvinaisen huono päivä. Siihen aikaan oli hyvin yleinen uskomus, että kaikki luonnon asiat, että kaikkia niin kuin luonnon ilmiöitä ohjaa joku jumala, esimerkiksi vettä ja tuulta ja muuta. Tämä jätkä on ajatellut olevansa niin suuri ja mahtava, että se on tämmöisellä vittuilun välillä jumalien kanssa. Se on ajatellut, että se veden jumala vittuilee sille ja päätti kostaa sille. Se ajatteli, että kun muutaman keihää heittää sinne järveen, niin sitten veden jumala pitää häntä uhkana tai jotain. Ei edes ollut muutama keihäs. Se käski ruoskimaan sitä vettä 300 kertaa ja sen lisäksi tökkimään sitä miekoilla. Vois luulla, että se vesi väistyy siitä. Ei, niin, ei se varmaan väistynyt. Mutta mieti, se on varmaan ajatellut, että kun mitä ei tapahdu, että se veden jumala vaan niin kuin luovutti ja antautui. Sitten se on varmaan ajatellut sitä hyvin voitokkaana hetkenä itselleen. Niin se joki ei hyökännyt heidän kimppuun uudestaan, koska laskuvesi laskeutui tai jotain vastaavaa, jotain muuta täysin luonnollista ja normaalia, niin se on silleen, aha, minä voitin. Mieti, sen omissa silmissä se on saattanut olla suuri ja voimakas niin kuin vallan näyttö ja luonnonvoimien alistamista symboloiva ele, mutta sitten jonkun ulkopuolisen silmi. Siellä on niin kuin äijiä siellä vedessä ja ne vaan tökkii sitä miekoilla ja sitten siellä on yksi äijä siellä rannalla ja se vaan kiroilee ja vittuilee. Se on ollut ihan kaikkea muuta kuin eeppinen tilanne kaikille ulkopuolisille, jos on nähnyt. Se äijä niinku mielessänsä käy läpi kunnon elokuvakokemuksen. Hidastettuna ihmiset taistelee henkihieverissä siellä vedessä ja sehän huutaa motivaatiopuheita miehilleen oikein eeppisesti siellä. Ja,
sitten joku random talonpoika katsoa vierestä sitä, niin jotkut uunot vaan läiskii vettä rovaskilla samalla, kun joku tyyppi huutaa kirosanoja siellä. Yksi tyyppi vaan siellä rannalla se, perkele! Perkele vesi! Viimeinen kerta, kun oppii paha olemaan. Niin, anna olla viimeinen. Antti olla viimeinen kerta. Haista vittuun! Mutta kun mulla on hyvin elävä muistikuva siitä vielä, että tästä olisi niin kuin koulussa olisin kuullut eri tapauksesta, joka oli hyvin samanlainen, mutta kun en voi faktaksi tietää, kun en löytänyt mistään. Mutta mulla on semmoinen muistikuva, että olisi ollut toinenkin vastaavanlainen tilanne, missä entinen niin kuin keisari olisi tämmöisessä vallanhurmossa julistanut sodan Poseidonia vastaan. Itse tämän mä oon tainnut kuulla joskus. Niin. Että se on niinku, oliko se joku kreikkalainen keisari tai jotain? Niin, joku semmoinen, että se olisi myös lähettänyt niinku armeijansa tökkimään vettä keihäillä. Ja sitten kun mitä ei tapahdu, niin se niinku koki voittaneensa ja julisti sodan voitetuksi, koska Poseidon antautui. Onko tämä vaan niinku Tämä sama tapahtuma, sama tornari, mutta niinku eri näkökulmasta, eri tarina? Vai onko se niinku kaksi erillistä tapahtumaa? No, sitä just, mä toivon, että se on kaksi erillistä haluan ajatella sitä, että tämä on tapahtunut 2 kertaa. Että joku on julistanut sodan jotain vesistöä vastaan. Pitäisikö mun julistaa sota Kallavettä vastaan tai jotain? Se ei ole kyllä tehnyt mulle mitään. Mihin vesistöön sä julistaisit sodan? Pieksäjärveen. Pieksäjärvi, joo. No ei sitä kauan tarvinnut miettiä. Pitäisikö seuraavan kerran, kun vieraillaan Pieksämäellä, niin pistetään sota pystyyn? Mennään sinne Hiekanpään rannalle ja huuetaan niille pultsareille siellä, että no niin, tänään me voitamme, kuka on mukana. No, pultsarit on varmaan silleen, että okei, tämä on ihan liian mielenkiintoisella, mennään messiin. Niin, meitä on sorrettu viimeisen kerran. Mitä ei olisi tapahtunut? Sitten ne on spurkuttaa silleen, okei, mä menen tähän messiin, mitä sinne hyvä menee nyrkki tappelee jonkun Pieksäjärven kanssa. Mutta siis, kato vaan, niin sen kerran kun me ollaan se, joka julistaa sodan vedenjumalaa vastaan, niin sit sieltä nouseekin joku vitun Poseidon ja Pieksämäet kaikki. Niin, siinä kyllä voi käydä. Niin. Otan sen riskin. Niin minäkin. Kuulostaa ihan liian viihdyttävällä. Niinpä. No niin. Välieni. Juu, se kertoo. Sä tiedät, no mä en tiedä minkä verran sulla on kokemusta siitä, että kun joku yksi ihminen tekee piirustukset ja suunnitelman johonkin ja toisen ihmisen pitää toteuttaa se. Tiedän. Itse asiassa mä en muista enää mihin mä olin menossa tälle jutulle, mutta joka tapauksessa. Niin. Vuonna 1999, niin NASAlla oli tämmöinen projekti Mars Climate Orbiter, luotain, mikä oli tarkoitus, että se lähetetään Marsiin. Niin. Ja se piti mennä Marsin ilmakehään ja kiertää siellä sitä ympäri sitä planeettaa ja jonkunlaista dataa vissiin sitten kerätä sieltä oletettavasti. Ja tämän luotaimen suunnitteli Lockheed Martin. Ja Martin käytti siinä piirustuksissa tuumia ja paunoja. Ja Martin. Joo, no ei se sen vika ole. Se on oletettavasti se on niin kuin selkeästi kirjoittanut ne sinne, mutta NASAlla kenen vastuulla sitä ikinä olikaan lukea niitä piirustuksia ja johtaa sitä työtä, niin se luki metreinä ja kiloina. Ne kaikki luvut sieltä. Ne sai rakennettua sen, mutta sitten ne sai lähetettyä sen avaruuteen ja ne sai sen Marsiin asti. Mutta
johtuen näistä mittavirheistä, niin se luotain syöksy marssi ilmakehään väärässä kulmassa ja räjähti 1000 pillun päreiksi. Projektin arvo $327 miljoonaa. Ei. Sinne meni $327 miljoonaa, räjähti tuhansiksi paloiksi sen takia, kun joku luki piirustuksia väärin. Oh no. Joku sai potkut. Joku saattoi saada potkut. Mieti, kun se on tapahtunut ja sitten kaikki on miettinyt, että miten tämä voi olla mahdollista, miten tämä näin. Ja sitten se tyyppi, kuka on lukenut niitä piirustuksia, vilkaisee niitä ja tajuaa ennen kaikkea muita, on silleen, Ei siis joskus itse on tehnyt, ei noin suuressa mittakaavassa, mutta jotain vastaavia typeriä virheitä ja sitten tajuu ne jälkikäteen ja niistä on tullut seurauksia ja on vaan silleen, nyt mä joudun ilmiantaa itteni sanoa, että mä luin tätä väärin. Joo, siis itsekin on tuunissa. Mä voin kuvitella pien paniikki sillä tyypillä ollut. Niin. Sillä on varmaan ollut pikkusen pahempi paniikki kuin mulla, jos mulla on joku se, että mulla tuli tämä mitta väärin, kun mä katsoin väärää mittaa ja sitten joku pomo on silleen ihan sama saadaan usaihin. Niin. Ei varmaan ollut sen pomo silleen, no ihan sama, tehdään uusi. Me kaikki teemme virheitä. Älä välitä. Ei se mitään. Kuukausipalkallahan me ollaan. Niin. Mutta tästä mulla tuli mieleen yksi jokseenkin vastaavanlainen, mutta huomattavasti pienemmän mittakaava tilanne, kun kuuntelijat ei varmaankaan sitä tiedä, mutta mä olen koneistaja ammatiltani. Ja kun mä opiskelin koneistajaksi, niin käytin sillä hetkellä semmoista CNC-Jyrsin työstökeskusta. Ja halusin tehdä sillä semmoisen tietynlaisen kappaleen. Olin itselleni vähän niin kuin kehitellyt semmoisen harjoituspalikan, missä oli mahdollisimman paljon erilaisia ja mahdollisimman vaikeita muotoja ja porauksia ja kierteiden tekoja ja kaikkea semmoista siihen, että se oli aika niin kuin haasteellinen se ohjelmointi ja saa se mitoille. Niin mä sitä siinä aika pitkä aikaa ihmettelin ja ohjelmoin sitä konetta ja sitten lopulta mä sain sen valmiiksi ja olin niin tyytyväinen siitä. Laitoin sinne aihion koneeseen sisään ja anteeksi. Ja ovet kiinni. Ja sitten se meidän opettaja niin sattui kävelemään siinä lähistölle ja mä pyysin sen katsoa. Koska se oli mun mielestä niin hieno se juttu, mitä mä olin kehitellyt siinä. Ja sitten huikkasi se opettaja siihen ja oikein ylpeän näköisenä oli siinä, että behold, painoin vihreitä nappia. Ja se työkalu rysähti pikaliikkeellä päin niitä leukoja ja hajosi 1000 pillun päreiksi. Ja se kone pysähtyi ja se kaikki tapahtui niin kuin 2 sekunnissa. Se opettaja vaikka... Katso. Wow. Seurasi syvä hiljaisuus. Opettaja katsoo mua silleen, okei, joo se... No. Yhä koen häpeää. Niin minäkin kokisin. Niin. Mutta ei hätää. Se ei ole ainut asia, mistä minä koen päivittäin häpeää. Kaikki on hyvin. Onko varmasti? Mutta niin, semmoinen kyllä noita Nasallekin näköjään sattuu. No hyvä tietää. Silloin seuraavan kerran, kun tulee kömmähys töissä, niin mä voin ajatella tota äijää ja olla silleen, onneksi mä en ole toi tyyppi. Niin. Olen samaa mieltä. Joo. Piristäviä tämmöisiä asioita muiden ihmisten epäonnesta. Mä olen iloinen, että mä onnistuin piristämään sun päivää ja toivottavasti mä onnistuin piristämään muidenkin ihmisten päivää, jos joku tätä jopa kuuntelee. Niin, totta. Haluatko kuulla vielä yhden? Haluan kuulla. Haluatteko te kuuntelijat kuulla vielä yhden? Kuka ei vastaa. Ai niin, tämä toimii vain toiseen suuntaan. Okei, tämän seuraavan nimeksi mä annoin Pisan kalteva kämmi.
Pisan Kaikki, kaltava kämmi. kyllä. Sä tiedät Pisan kaltavan tornin. Kaikki tietää Pisan kaltavan tornin ja kaikki tietää, että se on kalteva. Kyllä. Se johtuu siitä, se kaltevuus, että se rakennettiin vuonna 1100, milloin ilmeisesti ei ihan niin tarkkaa ollut, tai en tiedä, varmaan ollut, mutta ne on kuitenkin rakentanut se ajatuksissaan pehmeälle maaperälle, missä on savea ja hiekkaa, ja se sen takia lähti kallistumaan. Mm. Ja sitä on 3 kertaa yritetty korjata. Viimeinen niistä korjauksista onnistui. Sen kallistuminen on saatu pysähtymään ja se on jopa lähtenyt pikkusen menemään taaksepäin. Mutta ne 2 ensimmäistä oli semmoisia, että ensin 1900 sinne vastakkaiselle puolelle laitettiin semmoiset betonipainot sillä ajatuksella, että ne vetäisi sitä takaisinpäin. Niin. Mutta se aiheutti sen, että se lähti kallistumaan nopeammin. Miten? Ja sen jälkeen 30 vuotta myöhemmin porasivat kaivoja, jotka täytettiin betonilla, ja se tarkoitus oli vakauttaa sitä maaperää. Mutta se maaperä reagoi arvaamattomasti, ja se lähti kallistumaan edelleen nopeammin. Mä voisin kuvitella, että okei, tässä on torni, jäätävän kokoinen torni, joka joku Uno on rakentanut tämmöisen lentohiekan päälle tai mitä liian. Lentohiekan päälle. Mitä me teemme asialle? No kaivetaan tonne maahan tommosia kaivoja, ja se toivottavasti kestää sen aikaa, että me onnistutaan vuoraan ne kaivot betonilla. Se ei kuulosta erityisen fiksulta ajatukselta. Niin. Mutta siis parasta, että ne on rakentanut sen. Ja se on lähtenyt kallistumaan, ja ne on ollut silleen, oh fuck, tehdään tulee joskus jotain. Ja kirjaimellisesti 800 vuotta myöhemmin sille tehdään jotain. Sitten sille tehdään jotain, ja se lähtee vaan kallistumaan nopeammin. Ja ne on silleen, oh shit, ei tehdä enempää mitään. Ja sitten 30 vuotta myöhemmin, no se okei. Yritetään varovasti tehdä jotain, ja sitten lähtee kallistumaan vieläkin nopeammin. Sitten on, voi vittu. Toi on vähän niin kuin joku talossa. Niin, jossain sun talossa on joku niin kuin vaikka lamppu vinossa tai jotain. Sä oot silleen, mä korjaan ton joskus, ja menee 20 vuotta, ja sä tuijotat aina, että se on vieläkin vinossa. Ja sit sä oot silleen, no minäpä teen nyt tälle jotain. Sitten sä yrität korjata se, ja se koko lamppu putoo alas, ja sä et saa sitä enää takaisin tai jotain vastaavaa. Sille, okei, en enää korjaa mitään ikinä. Siis just toi. Joku taulu on niinku seinällä, ja sit sä katot sitä, oot silleen, se on niinku ihan pikkasen vinossa. Tai ainakin mä luulisin, että se on vähän vinossa. Mä tökkäisin sitä tolta kulmalta ihan pikkasen, ja sitten se menee enemmän vinoa. Se menee enemmän vinoa. Niin. Nyt se on hyvin huomattavasti vinossa. Niin. Ja sitten ihan sama, miten sä tökit miltäkin puolta, sä et saa sitä enää yhtä suoraan, mitä se oli alun perin. Niin, just tämä tapahtui, mutta vähän isommassa skaalassa. Pilalla. Pelkkiä vinoja tauluja tilalla. Ja torneja. Ja torneja kanssa. Mutta mieti, jos ne nyt sais suoristettu sen. Niin vähänkö siitä tulisi paskamyrsky, kun ihmiset on jo tottunut, että se on kunnon turistikohde, se kalteva torni. Ei vittu. Sitten se olisi Pisan suora torni, ja se ei kuulosta mitään mitään. Pisan täysin normaali torni. Oho, Pisan torni, joka ei ole astettakaan vinossa. Okei, siis ei ole enää niin iskevää. Ei, mä toivon, että siitä tulee joskus suora, ja sitten sille annetaan äänestyksellä uusi nimi, ja sitten sille voi äänestää jotain noin tyhmää nimeä. Pisan torni, joka on täysin suora. Pisan normaali torni. Pisan täysin normaali, ei yhtään muista torneista poikkeava torni. Pisan torni, joka ennen oli vinossa, mutta nyt se on suorassa. Ex-Pisan kalteva torni. Totta. Toi on liian normaali. Toi on varmaan semmoinen, mikä sille päätyskin nimeksi.
Ei siis mä pettyisin suunnattomasti, jos siitä tulisi vaan Pisan torni. Niin, totta. Pakko sillä olla joku hienompi nimi. Niin. Ehkä siinä vaiheessa, kun se tosi hitaasti tulee takaisinpäin, ja mä en tiedä, tuleeko se suoraksesti ikinä. Niin pitkälle mä en jaksanut perehtyä tähän asiaan, mutta sitten kun se on riittävän niin kuin vähän kallella, mutta kuitenkin vielä pikkasen, niin sitten sen nimeksi voisi antaa Pisan vähemmän kaltava torni. Tai joku semmoinen. Totta. Pisan suoristuva torni. Miksi toi kuulostaa niin tyhmältä? Ihmiset saa googlettaa, mitä se tarkoittaa. Ei helvetti, tosta tulisi niin kamalia kaksimielisiä terveisiä läpi ja sitten. Pisan suoristuva. Minullakin on suoristuva torni. Rää. Semmoisen, nyt multa ei loppu jutut kesken. Kerrankin. Hei, otan tämän henkilökohtaisena vittuluna ja lähetän ihmisiä ruoskimaan sua ja tökkimään mieko. Ei hitto, se on paljon brutaalimpaa, jos siinä on ihminen vastassa. Niin. Ei se toimi sitten sille. Ei se toimi, se on vaan murha. Brutaali murha, eikä eeppinen sota luonnonvoimia vastaan. No okei, ehkä mä tyydyn sitten vaan solvauksiin, mutta mä toimitan sulle ne solvaukset myöhemmin. Okei. Koska mä just nyt keksi kovin hyviä solvauksia. Lähetät kirjeenä sen solvaukset. Lähetän sulle paskaa kirjekuoressa. No niin, mä arvasin. Niin sä muutenkin lähetät joka viikko. Mitä? Niin sä muutenkin lähetät joka viikko mulle paskaa postissa. Vaikka sä oot luullut, että sä lähetät ne Kelalle. Vittu. Ei, älä huoli, saat ne takaisin. Hyvä. Minä olen huolestunut, että sä oot heittänyt ne menemään, koska mä tarvitsen ne takaisin, Noora. Mä tarvin ne takaisin. Joo, mä arvelin, että sä tarvit. Ne on mun paskat. Joo, mä arvelin, että sä tarvit ne. Mun täytyy lähettää ne Kelaan. Kyllä. Hyvä. Tämä jakso oli tässä. Kiitos kaikille ihanat upeat kuuntelijat. Teitä on mahdollisesti ainakin 1 tai 2 siellä. Ja tarkoitus olisi kerta viikkoa näitä sitten julkaista, niin kiitos ja näkemiin ensi kertaa. Kiitos minunkin puolesta. Toivottavasti piditte turinoista. Ja joo. Hauskaa oli, ainakin mulle. Niin, minullekin. Toivottavasti teille muillekin. Tai sinulle muillekin, riippuen kuin monta teitä on. Okei, no niin. Heippa. Hei hei. Oh. Oh.